Paula! Terve, Lasse. Mä kuulin, että sulle tuli vähän yllätysvieraita sinne. Mites teillä on oikein mennyt siellä Paulan kanssa? No ei oikein mitenkään. Meille tuli vähän riitaa ja se lähti tuossa ovet paukkoon. Ai jaa. No mihin se meni? No en mä tiedä. Mä ajattelin kysyä sulta, että voit sä mennä katsomaan, että onko se tullut kotiin? No itse asiassa mä oon nyt täällä kuule teidän kotona ja ei täällä ketään näy. Mä vähän niin kuin lupasin tulla tänne lasten vahdiksi ihan sitten, että tuutte takaisin. Voi hemmetti. Millaisen auto on täällä näin, mutta naista itse enää missä. Pitäisikö tässä nyt sit soittaa poliisit? Älä nyt vielä soita. Lähdetään siitä, että mä löydän sen täältä jostain hyvissä voimin. Okei. Mä lopetan nyt. Okei, moikka. Hemmetti. Taas mennään. Iida, odota. Anna mun olla! Ei se oo tähän mennessäkään kiinnostanut. No, mutta mä oon muuttunut. Luulet sä, että toi riittää? Sä et oo antanut mulle yhtäkään syytä, miksi sä jätit mut ja äidin. Joten jätä mut rauhaa. Siis mitä, onko susta nyt yhtäkkiä tullut joku Katariina sydänystävä vai? No ei todellakaan oo. Ja huvikseen vaan juttelet sen kanssa ummet ja lammet. Kauan sitä teidän kaveruus on sitä oikein kestänyt? No mä sanoin väärin, me ollaan vain työkavereita. Miten niitä työkavereita? No mä oon se apulainen. Missä muka? No mä otetaan paperittomia maahanmuuttajia. Siitä mä sen tunnen. No hienoa, että olette löytänyt toisenne. No työkavereiden nyt on vaan tulta toimeen. No olisit ehkä voinut sanoa ton suoraan, jos tällaista asiaa tarvii edes salailla. Niin, no mä en halunnut satuttaa sua. Anna anteeksi. Sä oot mun paras ystävä ja meidän täytyy selvittää tää asia. Kuule, mulle paras ystävä on sellainen, johon voi luottaa. Sulla ei voi. Tarkoitatko sä tosissaan, että olisi parempi, että aikaa ei olisi? Arvoa sellaisen elämällä, jos se ei itse pysty tekemään mitään. No, mutta mehän autetaan sitä. Mutta se ei tule saamaan ikinä omaa elämää. Sen tulevaisuus on jossain laitoksessa. No, mä ainakin aion hoitaa sitä täällä kotona, et sä mukaan aio. No vielä se hoitaminen on helppoa. Ajattele, kun se kasvaa, se tarvii kaikkia erityisjuttuja. Se ei välttämättä opi ikinä syömään itse. Mutta se on meidän lapsi, että sä nyt voit toivoa, ettei sitä olisi. En mä kestä katsoa, kun se kärsii. Niin sä et kestä. Miten musta tuntuu, että tässä on kyse enemmän susta kuin sun lapsesta? Et sä oo mistään taikan tulevaisuudesta huolissasi, vaan siitä, että et voit tehdä itse mitä huvittaa. Ei. Paula! Paula! Onks täällä ketään? Paula! Minkä takia aina mennessä? Paula! Iida, odota. Me pois! Mä huomasin, että sulla oli riitaa asiakkaan kanssa. Mistä siinä oli kysymys? Se oli mun isä. Tai ainakin se pani mut alulle. Tai muuta se ei sit tehnytkään. En mä tiennyt, että sä oot isäs kanssa tekemisissä. En mä ookaan. En mä sitä tunne. Näin se eilen ekaa kertaa. Ottiko se itse suhun yhteyttä? Jonne etti sen. Vaikka mä kielsin. Ja sä et edelleenkään halua olla sen kanssa tekemisissä. En, koska nyt mä oon varma, että se hylkäs mut ihan ilman mitään syytä. Mä ymmärrän, että susta tuntuu pahalta, mutta ehkä sillä ei kuule ollut muuta vaihtoehtoa. Pitäisikö ton lohduttaa? Et mä olin niin huono uutinen, että se ei voinut muuta kuin lähteä. Ei, kulta. Älä koskaan ajattele, että tää on sun syytä. Sun isäs katuu ihan varmasti tekoaan. Minkä takia muuten se olisi tullut tapaamaan sua?
en todellakaan ajattele vaan itteeni. No ei se paljon muuta kuulosta. Oot sä yhtään ajatellut, että minkälainen tulevaisuus meillä tulee olemaan? No totta kai olen. Mutta ei mua kadota hetkeäkään, että taika on syntynyt niin kuin sua näköjään. Mua vaan pelottaa, että miten me selvitään tästä No kaikesta. sehän riippuu ihan meistä itsestä. Mutta sulla ei täällä olla tahtoa. Kasko et ole saman tien passittamassa tyttöä jokin hoitolaitokseen. Pääset kavereittas kanssa radalle. Sitäkö sä luulet, että mä No haluun? mitä muutakaan? Mulle taika on ainakin tärkeä, oli se vammainen tai ei. Just, sä ymmärrät mut tahallaan väärin. Miten muka? Eikä toi käynyt harvinaisen selväksi, että et saa halua olla lapsen äiti. Mä menen. Sua ei taida kiinnostaa paljon. Lupaa korjata kaiken. Katariina saa vielä niin kärsiä, kun pilas meidän välit. Ehkä sun isäs ei kertonut syytä lähtöönsä, koska se halusi suojella sua. Miltä? Lapsen hylkääminen on raskasta myös sille, joka lähtee. Vaikka ajatella tätä nyt sen kannalta, kun on omiskin tunteissa selvitettävää. Jos tää kaikki ei saisi sua sekaisin, niin siitä mä olisin huolissani. Ei kukaan voi määrätä sitä, mitä susta tuntuu. Haluaisin tietää totuuden. Mutta mistä mä voin tietää, puhuuko se totta, vaikka se suostuisikin avautua? Et sä voikaan tietää, koska sä et tunne koko ihmistä. Mitä mun pitää tehdä? Ehkä sun pitäisi antaa sille mahdollisuus. Paula! Paula! Lasse! Lasse! Miten sä sillä tavalla lähit hortoilemaan metsään? Mä eksyin. Mä pelkäsin, ettei mua löydetä koskaan. No, asiat sä oot kunnossa. Kahdeksan, 90, 11, 12. Voinko mä tulla vai onko sulla kiire? No mä yritän just tehdä inventaario. Joo, se onkin tylsää puuhaa. Oliko sulla jotain asiaa? Sergei kertoi, että teillä oli vähän riitaa. No kiva, että juoksi heti äidin helmoihin. Mulla ei enää sellaista toukkaa, niin kuin tiedät. Mä ajattelin, että voitais jutella. En halua mitään muuta kuin, että joku ymmärtäisi joskus muakin. Mutta taitaa olla Sergeiltä ainakin liikaa vaadittu. Sitä harmittaa, että se oli sulle tyly. No mua harmittaa se, että se lähettää sut tänne kertoa sen asian. Mä tulin ihan omasta tahdosta. Taikan tilanne vaikea meille kaikille. Vaikee. Mulla on vammainen lapsi ja idiootti aviomies ja anoppi, joka puuttuu meidän asioihin, että on pikkasen vaikeeta. Mikään jaarittelua ei auta asiat. Voitko jättää mut rauhaa? Mitäs sä täällä päivystät? No mitä se sulle kuuluu? Niin sä oot sen toisen psykopaatin jättänyt. Onneksi Amanda pääsi eroon sekä susta että Heidistä. Ikävä vaan, että hyviä työharjoittelijoita on nykyään niin vaikea saada.
Ei kannata ottaa ihan tosissaan kaikkea, mitä tuo sanoo. Mitä sinä siinä puolustelet? Toi heitti viinit tahallaan mun päälle. No se oli sulle ihan oikein. Kuuntele nyt. Vie mut pois ennen kuin toi aikapommi räjähtää. Sullekin vois keksiä vähän jotain kivaa. No Katariina Mäkelä tässä, hei. Mä unohdin avaimet kotiin, niin voisitteko tulla avaa mulle oven? Kiitos. Hei. Kiitos. Säikäytinkö mä sut? Joonatan enemmänkin säikähtis. Se oli soittamassa siihen poliisiin. Säkö et ollut yhtään huolissasi? No kyllä mä vähän ihmettelin. Mut kyllä mä tiesin koko ajan, että tästä omin voimin selvitään. Jälleen kerran. Ehkä se oli tarkoitettu näin. Onko sun kylmä? Joo, vähän. Mulla tuolla villasokat tuolla. Hei. Istu alas. Siitä eilisestä. Annetaan sen olla. Tiedän, että sä rakastat mua vielä. Se on tärkeintä. Mun mielestä Hellu puhuu ihan asiaa. Eikä sekaan mikään hirveä vaksi ole luopua sen muksusta. Mä oon nyt kaikkea muutakin säätänyt, mutta silti. Eli sunkin mielestä mun pitäisi vielä nähdä Pekka. No, mun mielestä sun pitäisi ainakin ottaa selvää, että onko se tässä luuseri vai ei. Eikä mä nyt se turhaan mistään kellarista ole kaivannut esiin. Mä en tiedä, pitäisikö mun kiittää vai olla sulle vihainen. Kiittää tietysti. Ja itse asiassa mulla on parikin keinoa, mitä sä voisit. Hei, mä käyn vaan se. Mä käyn häätää tuon härkä huitsin Nevadaa. Sä. Irrotaan sulle. Ennen kuin heität mut pihalle, niin mä haluaisin, että sä kuuntelet. Mä en silloin viimeksi antanut mitenkään parasta kuvaa itsestäni. Kai mäkin olisin voinut olla fiksumpi. Voitaisko me yrittää uudelleen? Mä haluaisin tutustua suhun. No, mä ymmärrän, totta kai, jos sä kieltäydyt, mutta ota joka tapauksessa tämä. Mä ostin sen silloin sun äidille, mutta mä en ikinä sitten antanut sitä. En mä voi ottaa tätä. No, mitä jos mä kerron, miksi mä silloin lähdin? Pistä jotain terävää. Toinen samanlainen. Huono päivä. Mitä? Niin kysyn, että huono päivä. Joo. Enkä ajatellut avautua sit sulle. Ollaan sit hiljaa. Eikö sun on vaikea myöntää, että mä oon oikeassa? Ei tässä nyt varsinaisesti mikään ole kauhean vaikeaa. Paitsi tunteista puhuminen, siinä sä et ole koskaan ollut mikään hirveän hyvä. No, se on sun sanoa, kun sä teet sitä työksesi.
Joo. Lukisit muutaman mun käännöstyön tai puumakirjan, niin opisit sinäkin jotain. Sun silmässä on kuin topaasit. Ja sun tuoksus on kuin huumaava tropiikin yö. No et sä nyt vielä mikään kirjailija ole, mutta ihan hyvä alku. No yritäpäs vielä. No, sun vartalos on kuin Venus patsas Akropolin auringossa. Ihan hyvä. Mutta mitä toi kaikki sitten oikeastaan tarkoittaa? Mä rakastan sua. Ja mä sua. Okei. Katsotaan, mitä tästä tulee. Tehdään niin. Hei, kiitos vielä, kun pääsit tulemaan. Mulla tuli hätäkutsu leikkaukseen ja siinä hätäkässä avaimetkin unohtuu. Ymmärrän. Voidaan sulle maksaa käteisellä. Joo, ihan hyvin. Moi, ole hyvä. Kiitos. Ja kiitos vielä todella paljon. Kiitos. Joo, hei. Hei. Vitsi, mikä idiootti. Marianna. Lari, mitäs täällä teet? En mä nyt tietenkään kuvittele, että toi koru jotenkin hyvittäisi mun poissaolon. Mut silti vaan jotenkin tuntuu, että sun kuuluisi saada se. Tää on kaunis. Ois sopinut äidille. Maria oli upea nainen. Niin upea, että sä päätit jättää se yksin munkaan. No kun Maria tuli raskaaksi, niin mä olin ihan tyhmä pojankloppi. En mä osannut edes suunnitella seuraavaa päivää, miten mä oisin voinut edes pitää huolta perheestä. Ole mal mies etkä raukka. Sitten te olisitte kärsinyt vielä paljon enemmän. Mistä sä sen tiedät? No kun sitten sun äidillä olisi ollut 2 huollettavaa. Sinä ja minä. Mä olin silloin ihan hulivilirenttu. Kaikki rahat tuli, niin mä rellestin. Kyllähän mä sitten jälkikäteen tajusin, miten pahan virheen mä olin tehnyt. Hei, usko tai älä. Kyllä munkin sydäntä särki. No miksi et sä sit ottanut meihin yhteyttä? No, en mä halunnut enää sekoittaa teidän elämää uudestaan. Niin sä et kestä. Miten musta tuntuu, että tässä on kyse susta eikä sun lapsesta? Kasko et oo saman tien passittamassa tyttöä jokin hoitolaitokseen? Pääset kavereittas kanssa radalle. Eiköhän te olit käynyt harvinaisen selväksi, että tässä haluaa olla lapsessa äiti. Kato, että mitä pahaa siinä olisi täällä haluaa pitää Mimmensä ilosta? Tollasesti ainakin. Sonni tuskin ilahtuu, kun sille selviää, että sä oot tollanen valehipsteri. Onko meillä joku typerä äiti tytärsessä? Millainen se on, Riikka?